We now invite you to listen to part 6, the question and answer section of Supreme Master Qinghai's inspiring lecture, The True Christ Power, delivered on May 30th, 1999 in Helsinki, Finland. I have a question. Hope you will solve this for me. I am a student and I have lost my ability to concentrate and my motivation. How or in which way can I get this back? With the Quan Yin method, maybe? I cannot really start with my studies yet. I am suffering very much. Only you, so much Qinghai, can help me, and also you can help other students as well. When you start to grow up in your teenage life, there will be many distractions, and that's why it's difficult for you to concentrate. Kun kasvaa jo näitä teinien ongelmia, niin silloin on kaiken näköisiä tämmöisiä, jotka ihmisen keskittymiskykyä häiritsee, ja sitten kun kasvaa enempi, niin silloin pystyy silloin paremmin keskittymään. You can also practice a little bit of meditation. If you want Quan Yin method, it's fine. If you cannot, then you can practice a simple method of concentration to help you. Voi tietysti vähän meditoida tällä Quan Yin -menetelmällä, mutta on myös hyvin yksinkertaisia tapoja meditoida. Also try not to watch too much of the distracting movies. Eikä myöskään pitäisi liikaa katsoa tämmöisiä elokuvia, jotka vievät keskittymiskyvyn. And not to look around as a beautiful woman or handsome man too much. Eikä katsoa liikaa kauniita naisia tai komeita miehiä. After you finish your study, of course you can do anything you want. Tietystikin sen jälkeen, kun opinnot on ohitse, voi tehdä mitä itse haluaa. Think of your parents and your benefactor who work very hard for your study and try to fulfill your obligation. Because student times is actually the best time. Later you will regret it. Ajatelkaa vanhempianne ja niitä, jotka auttavat teitä teidän opiskeluissanne, koska se on niinku itse asiassa tämä opiskeluaika on niinku parasta aikaa, ja myöhemmin voi sitten niinku tehdä sitä, mitä haluaa. And tell yourself you must finish this study in front of you first and everything else comes later. Determine to finish. Eli tehkää sellainen päätös, että määrätietoisesti viette opinnot loppuun ja sitten keskitytte siihen ja sen jälkeen sitten voi tehdä mitä haluaa. If soul is eternal, a body lives only for a short time, how long does a persona live? The soul lives forever, of course. The personality is just the habit that we acquire while we are in this physical body, and it lives as long as the physical body lasts. Persona eli on tämä, jota olemme saaneet tähän ruumiilliseen olemukseemme, ja se silloin elää tämä persoonallisuus niin kauan kuin meidän kehomme elää. Next one, please. Miksi ihmisen täytyy syntyä maan päälle? Why human being has to be born on earth? Why do we have to be born here? Because we chose to. Koska olemme valinneet, että synnymme tänne. We chose to come here to gather a new experience on this planet. Valitsimme, että me tulemme tänne kokoamaan uusia kokemuksia tälle planeetalle. Mm-hmm. And when it's time comes, we go back home or we come back again if we have not enough satisfaction with the experience on earth. Koska silloin kun aika tulee, me menemme takaisin kotiin tai sitten tulemme takaisin tänne, jos meillä ei ole. Voiko valaistunut ihminen asua kumppanuussuhteessa, eli intiimissä suhteessa?
onko semmoista menetelmää, että pystyy niin kuin antamaan elämän vaan mennä, esimerkiksi surussa tai surra tai voi olla vihainen. In English, can an enlightened person live in a partnership relation, in an intimate relation? Of course. Kyllä voi, eli on tämmöisessä intiimissä rakkaussuhteessa. Where do you think all these babies and children come from? Mistä luulet, että kaikki lapset ja vauvat tulevat? Ah, funny. I didn't come to ask you to become a monk. En tullut tänne pyytämään, että teistä kaikista tulisi munkkeja. I only come to ask you to add God into your existing life. Tulin tänne vain pyytämään, että lisäisitte elämään Jumalan tähän elämään, mitä teillä on täällä. To make your life even more happy, more complete. Että elämästänne tulisi vielä onnellisempi ja vielä täydellisempi. Of course you can be a monk if you want to. Tietysti teistä voi tulla munkki, jos haluatte. But that is not obligatory. That is not? Obligatory. Not, se ei ole not välttämätöntä. Necessary. Yes. Is there a method for letting go? Letting go, like sorrow, anger? Of course. This method is for everything. Tietysti tämä menetelmä käy kaikkeen. Once we find God, we will have more peace and love inside to deal with all these human emotions. Kun olemme löytäneet Jumalan, silloin meillä on, millä pystymme in a better way. Kaikki näiden inhimillisten tunteiden kanssa paremmin tulemaan toimeen. All right, please, the next one. Miten pystyy näyttämään pahan? Miten pystytte näyttämään meille Jumalan? How can you show us God? I just will. Elikkä tulen näyttämään sen teille. If you stay behind, you know how. If you stay later, I show you how. Jos olette täällä vielä vähän myöhemmin, niin tulen näyttämään teille, miten Jumalan näkee. Jos löydän Jumalan sisälläni, toivon tätä todella, kuinka voin auttaa aviomiestäni hänen elämässään? Voimmeko vielä asua yhdessä, jos hän ei ole tästä kiinnostunut, mitä minulle tapahtuu? If I find the God inside of me, I really hope. How can I help my husband in his life? Can we still live together if he is not interested of this? What's happening to me if he's not interested in... Yes, of course you can still live with him. Tietysti voi hänen tämän aviomiehen kanssa vielä asua. As I said before, everyone has the right to choose his way of living. Kuten jo sanoin aikaisemmin, jokaisella on oikeus valita se tapa, miten elää. If you can live with a dog, cat, bird, why cannot you live with another human being? Jos et pystytä asumaan kissan, koiran tai linnun kanssa, miksi ette pystyisi asumaan myös elävän ihmisen kanssa? Interested in this method or not, he is still a God himself. Vaikka jos hän on kiinnostunut tai ei ole kiinnostunut tästä menetelmästä, hän on kuitenkin Jumala itse sisällään. When his time comes, he will choose to know God. Maybe his time has not come, then he chooses not to want to know. Kun hänen aikansa tulee, niin hän valitsee Jumalan, mutta jos ei, hän voi myös valita, että ei hän halua tuntea Jumalaa. So do not be anxious for somebody else's development. Be anxious only for your own. Joten älkää olko huolestuneita toisten kehityksestä, olkaa vain huolestuneista omasta kehityksestänne. We can only offer something, but the person take it or not, that's his own right. Voimme vain tarjota jotakin, mutta jos tämä henkilö haluaa sitä tai ei, se on hänen oikeutensa valita. Okay. Thank you. It's getting better now. Mikä on tärkeää, että pääsee etenemään tässä meditaatiotasossa, että löytäisi harmonisen tason? Onko mitään hyviä yksinkertaisia neuvoja? What is most important to get you up in the meditation level,
to find the harmonic level? Do you have any good, simple advices? I will tell you how to help yourself during the transmission. Kerron teille, miten pystytte auttamaan itseänne tämän siirron aikana. It takes some time to tell you all this. Se kestää vähän aikaa, että kerron teille kaiken tämän. Because you should learn it in a proper way. Otherwise, the enlightenment takes just seconds. Muuten tämä valaistuminen kestää vain seconds, sekunteja. Seconds, yes. Nimeni on Isaac. Mitä voin tehdä, kun olen masentunut ja elämään turhautunut? Etsinkö lääketieteellistä apua tai henkistä apua? Jos vastaus on henkistä apua, kuinka etsin sitä? My name is Isaac. What can I do when I am depressed and frustrated about life? Do I seek medical help or spiritual help? If the answer is spiritual help, how do I seek it? Every problem in this life comes from we don't know God, comes from ignorance of God's power within ourselves. Olen jo kertonut teille, että kaikki tämä tulee tästä Jumalasta, joka on meidän sisällämme. So fighting God, we will be happy. Every problem will go away by itself. Joten kun löydämme Jumalan, kaikki ongelmat menevät pois itsestään. Talking too much doesn't help you. Knowing God will help you. Liian paljon puhuminen ei auta, se, että tuntee Jumalan auttaa teitä. Vegan, tested positive for heart's warmth. Joyful viewers, thank you for your presence today on Words of Wisdom.